Campfire cooking with my son in the Finnish forest. Today I will show you a method to make a campfire so that it always works. First put couple of logs sideways and then build that campfire on top of that. And with the stones we make a funnel where the air will flow. We are also using dry birch wood which will always start to burn quite easily. And then we use the top cover birch bark that will light up the whole thing. My son is helping me with this. With this method the fire will always start to burn quite easily. In this episode we build a campfire, boil fresh water from the lake and then enjoy a simple outdoor meal together. We will make the pike, grill it and then grill some sausages and also make hot chocolate. Otas toi. Noin, sitten. Okei. Kun mennään kohta tonne lämpimän tonne. Tuoks kylmä? Tuolla on välyä väli. Ei oo. Tulee mulle Haava, ei kassin. tuolta siihen tulta, tuliko? Ei. No joo. Mut onneksi ei tullut havaa eikä tulta ollut. Niin. Ihan pienempiä minua. Aika sepevit nuo tulee. Mitä siinä tehtäis? Makkaraa. Joo. No, haukoa. Oot laittaa to. No sä voit laittaa. Mitä? No, laitaks? No, yeah. Kunnon roihu. Kunnon roihu. If you like the episodes, please subscribe the channel and comment where you are watching and how is your daily life looking. Are you in the town or at the cottage yourself? Mä otin täältä kaana. Sit voidaan säästää sitä ensi. Minkä pois? No toi kaana. Saamia koska. Oi. Isä on ruiju. Ruiju. Hyvä siitä. Anna mä katon sitä haavaa. Siis tää on oikeesti niinku... Oh my god, it's so sharp. Anna mä katon. Aika paha haava. Siis se on todella terävä. Ei vitsi. Se on peto. Pakko hakea laastari. Joo kohta. Sä olet ihana. Sä kanski.
pikku reissu. Onko? Ja. Onks kiva? Ja. Kumpi on hauska, ryhmähau vai tää? Tää. Asettaa, kun mä en pysty, kun mä haluan suklaata. Joo. Mä toivon suklaata. Onko hyvä? Joo. Odottaa olla kiehuvaa vettä, ota lähelle. Niin. Meidän pientä majataloa voi kiertää. Tämä on kiehuva kummaa. Vettä, niin voi kiertää. Ja älä tuu tähän. Tähänkö saa tulla? No joo, mene sieltä oikealta. Oi. Oh. Oi. Onko siinä teitä? Se on sulle sit, mut nyt se on kuuma, mitä odottaa? Joo. Täältä on jäähty, Iska ottaa koiramme. Joo. Kuitiramme. Voidaan ottaa vähän. Katsotaanko tosta uimukista vähän testiin. Katsotaanko kuuma? Oi, pikkasen kuuma. Ihan hyvä. Eiks se? Otetaanko hauelle? Joo. Pitäis tehdä koiramäki-jakso, olisiko se aika kiva? Joo. Eikö se olisi aika kiva? Ja mä. Peppa Pigillä kuppeja. Koska mä kysyin niiltä, haluaisiko ne olla mukana meidän videossa. Joo. Aika kiva. Meillä voisi olla oma kuppi. Joo. Ja sitten Peppa Pig ja ryhmä voi kalastaa meidän kanssa. Joo, no siitäkin meidän pitää kysyä. Peppa Pig ja ryhmähau. Fishing with us. We'll ask that. You call the production. We want to visit Peppa the Pig Valley and then also Group How land. Where are those? Please tell us, comment below and tell us how to get there and help us to get there. We are currently living at Mama's, but now we escaped to the wilderness camp. Oh, we are living outside, so situation is critical and winter is coming. Oikein tämä on. Video on. Nyt on videoissa päällä. Ga. Come to me. Kato. Ulle bra. Kato. Se on 30 senttiä, kun se tarkentaa. Onko kiva? Oh. Onko meidän kaveri? Ei se tarkenna noin lähellä. Se on meidän kaveri. Laita se tonne ulos majasta. No laita tonne. Noin, se meni. Pieni mökki. Tämmönen meidän pieni mökki. Se on pieni mökki. Mä menen tänne. Ai. Tuo taitaa kiehuu toi vesi. Kiehuuko se vesi? Testi. Ja kierki kolattuolta. Joo. Vähän hyvää. Oh. Raakanakki. Ai se on hyvää.
paljon kuin jaksat. Moi, tak. Ja sitten Ei mennyt peukkukaan. Tää muut kun hankalottaa elämää. Peukalla. Miksi on peukkalo? Tää hiinasalpisteet. Onko nyt hyvä? Mulla on hyvä kahvi. Fresh hona. Sitten kokeillaan sinappi. Sitten meillä on taikakaura. Noin. Miksi niissä pitää olla edes peukalo? Peukalo. Onko se peukalo? Joi. Onko sä tätä? Oi. Minkä sisässä on? Jes, mä oon sulla haukea, teelusikallisen haukea. Joo. Noniin, nyt. Onko hyvä? Onko hyvä? Monta pistettä? Yksi. 1 piste, etäs nakki, monta nakki sai? 2. Ai 2, okei. Eiks mikään saanut 10 pistettä? Okei, nakki. Ja haukiparka. Anteeksi hauki, me syötiin sut. Mitä? Anteeksi hauki, me syötiin sut. Tämä oli meidän seikkailu. Niin, meidän pieni kalareissu. Tää oli meidän seikkailu. Ryhmähausta luontoa. Niin, Kumpi voitti, ryhmähau vai luonto? luonto. Ai luonto voitti. Kyllä. Like and subscribe and tell us where you would like to see us to go next for an overnight No pitäis adventure. hoitaa kyllä vähän